Sä katsot Viini TV:tä, maailman janoista viinimediaa, ja tänään meillä on erittäin mielenkiintoinen poikabändi täällä Kymppilinja. Tervetuloa. Haluatko esitellä itse niille kahdelle tyypille, jotka ei tiedä, ketä te olette, niin tai ketä te olette? Mä oon tästä poikabändistä paha poika, eli Janne. Mä oon tästä poikabändistä Mörtti, jätkä Niko. Sami, moi. Eikä teillä on selvästi niinku jaettu nää konsanaa? Joo, ei oo. Ei oo, okei. Okay. Teidän kesä on ollut varmaan aika hurja, teidän tää biisi Minä valittiin Voicen kesähitiksi. Mutta ennen kuin mennään siihen, niin te olette vissiin tähän musiikkiin aikaisemminkin tänä kesänä. Oletteko kertoa vähän, että mistä Kymppilinja on kotosin? Täältä näin, sitä ytimestä. Mikäs te, koska tällä aloitte tekemään musaa sitten? Sille vuosituhannen vaihetta jo. 10, 11, 12 vuotta sitten varmaan. Okei, eli te olette ollut kumminkin suhteellisen kauan. No joo, tai Oulu ja Oulu. Tällä rukopanolla ehkä joku 5 vuotta, mutta omilla tahoilla tehty kumminkin 10 vuotta. Okei, okei. Tosiaan kesähitti tuli, ja miten se on muuttanut teidän kesän? Täällä on varmaan aika paljon keikkaa tullut. Silleen se on muuttanut sitä. Ei mitenkään, mutta paljon teillä on keikkoa about nyt kesäaikana? Tulee tuohon loppuvuoteen mennessä 3 kertaa viikossa. 50 okay. Suurin piirtein, mitä me laskettiin, että tulee tuohon loppuvuoteen asti. Okei, okay, eli siinä saa ihan hyvin sykkiä. No se, siinä saa mennä. Ei no, liikaa tarvitse ainakaan starispallolla. No niin, tai se väri on. Aiheena tänään on tosiaan viini. Juotteko te pojat paljon viiniä? Punkku menee kyllä aina, kun me aika hyvin alas me ollaan. Punkku menee hyvin. Mulle menee molemmat. Molemmat. Olimme. Tasaisesti. maistuu kaikki. Ootteko te yleensä sitten, jos tykkäätte poimimassa esimerkiksi aukosta, niin onko te jotain suosikki maata tai... Se on lähinnä se, mikä on halvinta, niin menee siitä. Asiat niinku alahyllyltä. Ollaan niinku todella asiantuntevia. En mä tiedä, en mulle ainakaan... Voin sanoa, että en kyllä niin taju viineistä niin mitään, jos aletaan niin oikeasti juttuja. Mutta tiedät, mistä tykkää. Tiedän, mistä tykkään kumminkin ja tälleen, mutta ei mulla niin mitään semmoista yksittäistä suosikkia tai mitään, mutta mä vaan dikkaan dokaa sitä. Oikein, mitä sä jätkät? Mä oon alkanut kyllä niin innostunut noista, mutta ei osaa sanoa mitään suosikki maat. Mä oon vähän testailemaan kaikkia eri maita. Se on hyvä, koska Suomi varsinkin on semmoista Big Mac-kansaa, että kun ne löytää sen, mistä ne tykkää, ne pysyy siinä. Että mun mielestä tärkeää olisi sille, lähtee kokeilemaan. No, mutta voidaan lähteä liikkeelle. Lähdetään Portugaliin, Lissaboniin. Meillä on tämmöinen kuin Cigarra Branco Lissabonin lähettelyltä karttaa, mitä yleensä meillä on ollut muitakin hip-hop-yhtiöitä, muun muassa Lost Coast ja Kemmuru, niin ollaan tultu siihen tulokseen, että te räppärit osatte kuvailla näitä viinejä erittäin hyvin, niin saatte ihan vapaasti kertoa, mitä täältä löydätte. Ja tosiaan mitään oikeita tai vääriä vastauksia ei ole, saa heittää ihan mitä tykkää. Kumma juttu, että se on isompi lasi kuin muilla. Se ihan vahingosta löytyi sieltä kaapista. Mitä sä saatte tästä? Tuleeko tästä jotain? Ai että. Sehän on ollut ennenkin näissä. Onko tää tyyli tässä semmonen, mitä sä saattaa sitten ostaa? Itse asiassa toi pitää paikkansa, mitä jäpä sanoi tuossa kylmänä. Kylmänä on parempi. Koska itähän on hirveästi valkkari ystävä, mutta kylmän tää soi ihan hyvin. Eikö valkkari nimenomaan pitäisikin olla aina kylmänä? Joo, kyllä suosittelisin aina pistää niitä jääkaappiin vähäksi aikaa. Sen verran mä tiedän, okay. Että kyllä mä niinku aika perillä on tässä kummin. Koska punkkuun mä vedän kuitenkin lämpimänä, se on ainakin hyvä, niin. Joo. Mutta onko tää niitä miellyttävää? Meillä yleensä heitetään peukkuun ylös sivulle alas. Mun mielestä tää on niinku tosi hyvä. Meitse ei digaa yhtään. Sä tykkää? Mä oon valkkari, mä digaan frilaa ollenkaan. Okei. So, fair enough. Entä sä? Kyllä mä tykkään. Okay. Eli tämä poistuu Alkosta vähän päältä 6 €. Eli mäkin pistäisin itse asiassa peukun ylös. Tämä on tosi miellyttävän hyvin viilennettynä puistoviini. Tässä on kierrikorkki, niin puistodokassa koffipuistoa voitte käydä poistamaan tämmöisen. Niin, ei me itse asiassa voisi ottaa tuosta meidän sylkykupin, ei tarvitse sylkeä, mutta voidaan heittää nämä viinit siihen. Onko teillä sitten niitä vuoden loppuun mennessä niin pelkkää keikkaa vai... Teillä on itse asiassa tässä tulossa varmaan pieni juhla heti huomenna. Joo. Kyllä. Haluatteko siitä paljastaa jotain detailsä? Levy julkkarit huomenna ja sitten huomenna eli keskiviikkona. Eli keskiviikkona ja siellä tosiaan... Saako sinne ihmiset tulla paikalle? Saa, todella. Avoin kaikille. Ei siis saa sinne pitää tulla paikalle. Kyllä. Aivan. Me voidaan pistää itse asiassa linkki heidän Facebook-fanisivulle ja siellä varmaan löytyy detailsä teidän levyjulkkareista ja muista happeningeistä. Mutta siis tavat kemut tulla siellä muun muassa Kauko Röökkä ja Mariska henkilökohtaisesti poikabändillä vedetään. Haluatteko te paljastaa jotain teidän levystä ylipäätänsä, että minkälaista setti on luvassa? 13 timanttista biisiä.
monipuolista aika rajatonta, niin kuin sanotaan, genereen rajatonta. Okei, no, mutta se on hyvä. Itse asiassa nyt varmaan hyvin monelle on tuttu, kun radioissa soinut tämä Minä-biisi, missä on Mariska fiittaamassa. Mä haluaisin siitä kysyä, tätä on varmaan kysytty teiltä monta kertaa, mutta mikä se haukiläppä siinä on? Sen voi jokainen itse sitten miettiä, mikä se on. On kysytty Eelolta. Siis on muutama kertaa kysytty tätä samaa. Arto pakotti kysymään. Sama vastaus kaikille, niin kuin, että jos me nyt sanotaan tässä kun yksi tulkita, niin sitten jonkun muun, esimerkiksi sun tulkita menee siitä pilalle. Se on totta kyllä. Ei oikeeta eikä väärää. Mm. Se on aika hyvä. Mutta tosiaan se on biisi, mistä mä itse tikkaan, siinä on hyvä. Mutta onko se vähän saman tyylistä sitten nämä muut, vai onko vaihteleeko se tyylit? Paljon ne tyylit, että siellä on oikeastaan on se kaiken näköistä. On se senkin henkistä. Sen henkistä kyllä. Eli voisi sanoa, että sit se on aika silleen, vähän niin kuin jokaiselle jotain saattaisi olla. Kyllä. Joo, siinä on organista ja elektronista soundia yhdistelty. Okei. Okay. Molempalle. Aika laaja kattaus kaikkea. Right. Onko tämä sitten, kun teillähän on käsittääkseni tullut levy aiemminkin yhdessä ulos, niin onko tämä kuin sitten iso hyppäys eri suuntaan vai jatketaanko vähän samalle linjalle? Siellä on ehkä silleen jo, siis niin kuin meidän vanhasta levystä, jos niin kuin siitä on kasvettu ihan siis sika paljon, mutta sieltä löytyy ainakin yksi kappale, mikä on ehkä vähän sinne päin, sinne vanhaan albumin suuntaan. Mutta sitten kaikki muut biisit, mitä siellä on, niin siellä löytyy kyllä tosi paljon kaikkea uutta. Siis totta kai koeltaa ja toivoa ainakin, että on mennyt eteenpäin, siis niin kuin, ei halua tehdä samanlaista levyä kumminkaan. Itse ainakin koen, että kyllä me ollaan menty eteenpäin siitä levystä, mutta siinä on kumminkin sama henki ja sama kymppeli, niin kuin mistä jengi pystyy meitä tunnistamaan. Niin, ja se mikä on hyvä puoli mun mielestä tässä levyssä, mikä oli edellisessä levyssä Kaupunkilapset-albumissa, niin yhtään samaa biisiä meidän molemmin levyillä ei niin kuin ole. Niin, se, mitä kaikki aika monet artistit tekee, niillä on se yksi hitti ja sitten niillä on se 12-11 biisiä ja sitä samaa. Joka kuulostaa vähän sitä. Mikä on tehty nopeasti kuukaudessa kasaan, se on siinä, ettei ole niin sitä samanlaista toistoa. Eli siellä on 12 ihan uniikkiä biisiä luvassa. 13 uniikkiä kappale. Te nyt taisitte paljastaa tuossa, että ainakin huomenna siellä keikalla on Mariska ja Kauko Röökkä. Onko jotain muita sitten kanssa fiittaamassa? Puppa J. Mutta siis se ei ole huomenna. Levyllä on okay. Puppa J. Puppa ei huomenna pääse paikalle. Okay. No mutta hei, kaikki muuten paikalle. Voidaan siirtyä eteenpäin viinassa. Voitte heittää Hetulaan taikka tänne. Tämä tuntuu vähän pahalta. Tämä tuntuukin todella pahalta. Alkoholi väärinkäyttö. Mä annoin teille vaihtoehtoja. Älä kokeile kotona. Nimenomaan, älä kokeile kotona. Sitten me siirrytään viinin luvattuun maahan, eli Ranskaan, Bordeauxseen, Chateau de Seguinin. Me maistettiin itse asiassa Arton kanssa muutaman jakson takaperin tämän toinen viini. Poistuu Alkosta siinä vähän päältä 17 euroa. Katsotaan, että mikä meissä tässä on. Eli nyt kaikki pitäisi olla punkkumiehiä, niin nyt voitte ihan vapaasti heittää, että mitä tulee mieleen näistä. Oletteko te enemmän sitten, jos punkuissa, niin onko se sitten semmoista niin kuin, täyteläistä, että tykkäättekö, että se on niin kuin tannineen? Siis sille, että mausteinen ja semmoinen täyteläinen aika. Mä tykkään vähän marjassa sitä. Punkku on kyllä niin mun juttu kanssa. Sieltä tulee niin jotenkin kokemuksen rintaan. Etelä-Ranskassa itse asiassa semmoinen punkku kuin Listel. Okay. Oli mun lempäripunkku, mitä mä oon juonut ikinä. Sitten muutama nimistä tai mistään muistelua, mutta siellä kun mä olin käymässä, me käytiin siellä viinitiloilla vähän maistamaan. Niin et sä oot käynyt ihan niin rikospaikallakin? Rikospaikalla. Okei. Okay. Mitäs tää viini? Uppoako? Onks tää? Tää onko mieto? Joo. Nyt saa olla, mä en oo tehnyt tätä viiniä tosiaan, niin saa olla ihan mitä mieltä vaan. Saa dummaa ihan. Siis tää on aika kitkerä. Mulle tässä ei aika hirveen maustella, mutta tää on semmoista, mitä pystyy litkiä sit, jos haluaa vetää oikein kunnon juurit. Kyllä mä ottaisin jotain vähän herkullisempaa kuin ruoka. En tiedä, ehkä tää sopisi joku piiviruokaa. No, kyllä mäkin sanoisin, että ehkä enemmän niinku ruoan kanssa, että välttämättä nyt. Noista varmaan dokaakin. Tän jälkeen voidaan sitten kokeilla, että miten se menee dokaan. Kyllä, miten se menee. Joo. Ja siis siinä on, kun sä sanot toi kitkerin, niin siinä on semmoinen pieni vähän niinku liikkeellinenkin pistelevi. Semmoinen pieni hapotkuus siinä, mutta mikä saattaa sitten feidaa, jos siinä on tosiaan jotain ruokaa. Hyvä mättö. Mm. Hyvä mättö siinä. Tulisiko teille jotain mieleen, mitä te haluaisitte? Sä saat sanoa pihvin. Joo. Mitäs tässä, jos saisitte valita, mitä te vetäisitte tämän kanssa? Mamma nuudelee, se on mun siis. Mamma nuudelee, mä vetäisin tämän kanssa. Pakko komppaa kyllä. Okei, okay, hyvä. Yes! Mä vetäisin jotain broilerifileitä, jotain kasviksia, paistettuja kasviksia tai grillattuja kasviksia. Tuohan on oikeet ruokaa, ei totta hyväksytään. Sitten
Mä tilasin pizzaa tuolta alalla. Kebab-pizza. Niin. Oikein. Smetana-pizza. Smetana-pizza. Pullollinen vinkku pullosuust huivi, se on siinä. Se on oikein. Valkosipuli tuplasti, se on siinä. Ei väärin. Te annette peukun sivulle. Kyllä, mä tohon noin. Mä kans pistän näin sivulle. Jotenkin kun miettii tätä hintaa, että 17 EG on kyllä, niin kuin, on kyllä aika, kova aika niin suolainen hinta, että sit odottaa oikeasti jotain semmoista. Ehkä vähän päräyttävää päästä loppupeleissä, niin en mä näe, että oikein tuo niin paljon pöytää, mitä se lupaa. Tähän loppuun vielä, olisiko teillä jotain viestiä viinistä, musiikista, elämästä, mistä vaan, mitä haluaisitte lähettää noille viinipervoille tuolla toisen puolelle kameraa? Joka vinkku, eikö se parana verenkiertoa ja auttaa oikein tällaiseen? Saa nenä punottaa jotain. Tohtori määrää. Mitä kaikkea tässä nyt on? Käykää hakemaan meidän se on aika hyvä. Se kannattaa kans hakea. Se on mukava niin tämmöisiä viini-illaistuja, siis todella sitä levyä. Joo. Fiilistellä. Ehdottomasti, mutta hei jätkät oikeasti kiitos paljon, että pääsitte paikalle. Huomenna tosiaan kaikki Tigerin levyjulkkareihin ja jatketaan. Otetaan valmistaudumaan väärässä albumille. Kyllä, kyllä. Yes. Hae omasi.